ja peitetään sininen. Me saadaankin se keltainen sieltä. Kun se on täällä, niin se on epätarkka. Ja hyvin näkyy. Punainen, vihreä, sininen. 3 väriä. Nice. Come get your fancy working hat for today. Welcome to the motley crew of researchers. Cowboy. So this is even scary. That's also not for sale. You're missing a bit. Yeah. This suits you, you know. Okay. Tässä työpajassa, ja se kaikki perustuu siihen, että valo on aaltoliikettä. Ja kattokaa miten hienoa. Eikö ihan sairaan hienoa? Just tolla lailla, kun sinne tehdään noita leikkauksia tänne sisälle, niin sit tulee tosi hienon näköinen. I really trust you always. So nice colleague. Yeah. I am Kari Kandi, the hero of all those who are thirsty for student credits. Indiana Jones. Yeah, let's go. Sinistä. Sinistä. Punaista. Punaista. Mittavaa.